Opiskelupaikat Suomessa on hyvin kilpailtuja ja opiskelupaikan eteen saa nähdä ihan valtavasti vaivaa. Ja vaikka näkisi sen vaivan, niin silti saattaa olla vähintäänkin haastavaa päästä opiskelemaan. Esimerkiksi mun tapauksessa en ollut ollenkaan kiinnostunut lukiossa mistään oppiaineesta. Ja sitä on joutunut miettimään myöhemmin, että mikähän tässä voisi olla ratkaisuna, mutta se on toisen tarinan aihe. Päädyin joka tapauksessa opiskelemaan Viroon ja tällä videolla puhutaan siitä, että minkälaista on opiskella Virossa, miten tänne pääsee ja onko oikeasti tykännyt. Tarina pähkinänkuoressa. Kaikki alkaa sanasta korona. En olisi todennäköisesti lähivuosina lähtenyt opiskelemaan, mutta koska korona laittoi kaikki suunnitelmat uusiksi, niin päädyin yhteishaussa hakemaan kauppakorkean Suomeen. En päässyt sinne, joten päädyin sitten pidemmän kaavan kautta Viroon. Ja itse asiassa pidempi tarina löytyy toiselta videolta. Laitan linkin tonne ylös ja boksiin tohon alas. Käy katsomassa ne videot, jos kiinnostaa, mitä viime keväänä tapahtui, kun yhteishaun kautta hain Suomeen. Mutta tällä videolla puhutaan Virosta. Tällä hetkellä siis opiskelen EBS, eli Estonian Business Schoolissa. Ja minkä takia ylipäänsä ikinä mietin Viroa opiskeluvaihtoehtona on se, että mä oon kuullut pelkkää hyvää täällä opiskelemisesta. Mulla on tosi paljon tuttuja ollut useiden vuosien ajan täällä opiskelemassa muun muassa oikeustiedettä, psykologiaa, kauppatieteitä. Ja kaikki on kehunut opiskelua Virossa. Ja mä olin myös Suomi 100 juhlilla itse asiassa juhlistamassa sitä täällä Virossa suomalaisten opiskelijoiden kanssa. Ja on tullut sitä kautta tutustuttua tähän ympäristöön, näihin piireihin, ihmisiä, kuullut niitä tarinoita, että hei, minkälaista täällä oikeasti on opiskella. Ja se kaikki on kuulostanut mun mielestä niin hyvältä, että mä oon miettinyt vuosien ajan sitä, että ois siistiä opiskella ehkä Virossa, mutta joka tapauksessa halusin opiskella jossain ulkomailla. Ja tämä oli aika selkeä valinta sitten kuitenkin sen jälkeen, kun sai kieltävän vastauksen Suomesta, että hei, kynnys tänne lähtemisen on tosi matala, mä tiedän mitä odottaa, minkälaista siellä on opiskella. Mulla oli paljon tuttujakin täällä entuudesta ja heiltä voi kysyä aina apua, jos tulee mitä tahansa. Ja sillä perusteella oikeastaan päädyin sitten tänne Viroon. Täällä siis on totta kai useampiakin yliopistoja, missä voi opiskella, mutta mulla ei ole kokemusta noista muista, joten puhutaan vaan tosta, missä tällä hetkellä opiskelee. Ja mennään hakuprosessiin. Siihen piti laittaa paperit sisään ja perustella oma kiinnostuksensa siihen, että minkä takia sä haluat täällä opiskella. Ja sitten oli kieli, koe. Oikeastaan siinä taisi olla ihan paperinen tai netissä tehtävä tentti, missä testattiin sun kielitaitoa, englanniksi siis opiskellaan täällä, plus sitten oli ihan fyysinen haastattelu rehtorin kanssa Suomen puolella. Itse asiassa tämä EBS on sekä Suomessa että Virossa, mutta Suomessa opiskelu maksaa enemmän ja mennään ihan kohta lukukausimaksuihin. Eli täällä opiskeluhan ei ole ilmasta verrattuna Suomeen. Täällä lukukausimaksut maksaa noin 2300-2500 euroa. Puolelta vuodelta, eli vuodessa kuluja on noin 5000 euroa opiskeluun. Ja tämä on aika maltillinen summa esimerkiksi, jos miettii jotain Jenkeissä opiskelua tai vaikka Australiassa opiskelua. Ausseissa esimerkiksi saattaa huidella jossain 70-80 000 euron luokassa ne lukukausimaksut vuodessa ja voi olla hyvin enemmänkin. Tämä on vaan päästä heitetty nyt luku, mitä joskus on tutkinut, ne on saattanut muuttua. Mutta siis puhutaan maltillisesta summasta, käytännössä 5000 euroa vuodessa, ja itse ajattelin täällä käydä kandivaiheen, eli 3 vuotta, yhteensä 15 000 euroa, jos puhutaan rahasta. Ja jos mietitään 3 vuotta, 15 000 euroa sijoitus tulevaisuuteen, niin ei ole loppujen lopuksi kovin paha summa. Ja sitten kun mietitään vielä sitä, että täällähän on huomattavasti edullisempi asua kuin esimerkiksi Suomessa, jos verrataan Helsinki-Turku-Tampere-akseli. Ja tästä tein muuten videon Virossa asumisesta erikseen. Tänne tosiaan saa suomalaista opintotukea ja asumislisää
sekä opintolainaa korotettuna. Kuukaudessa siis se on noin 460 euroa, kun haet opintotukea ja asumislisää siihen päälle, jos haet opintolainaa, mikä ehdottomasti kannattaa siis ottaa, opiskelet missä tahansa, koska Suomen valtio takaa siitä sitten sen osuuden pois, kun valmistut oikeaan aikaan, niin se on pelkästään win-win situation kaikille opiskelijoille ottaa sitä opintolainaa, tänne saat tosiaan sen korkeampana. Mitä lukukausimaksuun tulee, niin ainakin tässä opiskelupaikassa siihen kuuluu semmoinen könttämäärä kursseja tietyn summan sisään. Ja itse asiassa mä yritin viime syksynä lukukautena tiputtaa muutamia kursseja, koska mullahan on jo yksi tutkinto tässä alla ja mä koin, että muutamat kurssit oli mulle täysin turhia, esimerkiksi joku tietotekniikka, mutta täällä perusteltiin se silleen, että jos sä tiputat sieltä yksi tai kaksi kurssia, niin se koko summa nousee korkeammaksi kuin se varsinainen könttäsumma, mihin on sidottu ne kaikki kurssit, koska se mukamas tuo lisää järjestelyjä, jne, jotain kirjanpidollisia juttuja. Maistuu vähän semmoiselta rahastukselta, että ei voi tiputtaa muutamaa kurssia sieltä pois, mutta okei, päätin sitten jättää tiputtamatta ne ja kävin ne kurssit sitten kuitenkin. Pysyttäydyin sitten siinä valmiiksi lasketussa lukukausimaksussa. Opiskelu täällä itsessään toimii mun mielestä erittäin hyvin. Esimerkiksi kaikki oppikirjat voi lainata tuosta koulun kirjastosta ihan ilmaisiksi ja voit koko lukukaudeksi lainata ne, ei soittele perään tai mitään muutakaan laskuja lähettele, vaan palautat sitten lukukauden lopussa ne sinne, joten ei tarvitse tuhlata esimerkiksi rahaa koulukirjoihin. Ja mitä ainakin EBS:n verkkomateriaaliin tulee ja verkkoportaaliin, missä on etäopiskelut sun muut kaikki etäopetukset, niin mun mielestä toimii erittäin hyvin, ei mitään valittamista ollut. Kaikki on järjestetty tosi mallikkaasti. Toki jotkut opettajat on vähän vanhempia ja tietoteknillinen osaaminen voi olla vähän matalaa, niin siinä saattaa tulla jotain ongelmia, mutta kaikki kurssit, etäluennot tallennetaan kuitenkin jälkitallenteena, niin mä sit menen myöhemmin katsomaan niitä, en mene välttämättä siihen live-tunnin säätöaikaan, kun kokeillaan kaikki äänet sun muut. Se on vähän sellaista ajantuhlausta, tällainen lifehacki itseltä, jos haluat niillä kursseilla käydä, niin kato jälkitallenteena, säästyy kymmeniä minuutteja kaikista tauoista sun muista. Mitä opettajiin tulee, niin iso osa on päteviä, mutta siis totta kai mahtuu myös joukkoon sellaisia, jotka ei kovin päteviltä vaikuta. Mutta minkäs teet, sitä varmasti löytyy joka opinahjosta ja ei täydellistä pakettia kuitenkaan ole helppo löytää. Mutta täällä on tosi paljon sellaisia ylitse muiden opettajia, joiden tunteja oikeasti odottaa, tosi miellyttäviä persoonia ja ne pystyy antamaan oikeasti todella paljon. Monella on kymmeniä ja taas kymmenien vuosien kokemus just tuosta tietystä alasta joka tapauksessa, niin ei ainakaan vaikuta siltä, että olisi varsin epäpäteviä, vaan kaikki oikeasti tietää, mistä puhuu, mutta opetustyylit on sitten mitä ikinä, ja sitten se koronatilanne totta kai huomioon ottaen, kun etänä vedetään tuntia, niin eihän siihen tuu sellaista aktiivista otetta, vuorovaikutusta ja näin poispäin. Mikä syö varmasti sitä opetusmotivaatiota, mutta syö myös sitä opiskelumotivaatiota, koska et voi olla niin aktiivinen niillä tunneilla ja jää se ihmisten välinen vuorovaikutus siitä käytännössä sitten kuitenkin kokonaan pois. Mutta jos unohdetaan korona ja pystyt käymään fyysisillä tunneilla, niin erittäin hyvä, sinne vaan. Ainakin henkilökohtaisesti tykkään opiskella englanniksi ja täällä tulee paljon sellainen kansainvälisempi ilmapiiri Tallinnassa esimerkiksi kuin Helsingissä. Täällä puhuu tosi hyvin englantia jengi, on paljon vaihto-opiskelijoita ulkomailta tulleita. Esimerkiksi meilläkin kurssilla on jotain Japanista tai Bangladesista tyyliin tulleita opiskelijoita, niin siitä saa sitten sen kulttuurikylvyn samalla, mikä on tosi mielenkiintoista. Ja suomalaisille, niin täällä on tosi paljon suomalaisia opiskelijoita tyyliin. Pärjäät Suomella tuolla tunneilla, jos oot hyvin valinnut ryhmäs, jos siis haluat puhua Suomea, onnistuu. Tosi paljon on suomalaisia opiskelijoita. Meillä on about
joku 45% ehkä koko kurssista Suomesta, eli tänne tulee paljon Suomesta jengiä, tosi helppo tulla laivalla vaan Lahden yli, ihan sama kuin tulisi Tampereelta Helsinkiin, niin voit tulla Tallinnasta Helsinkiin, se on tyylin sama matka, pikkusen pidempi, mutta joka tapauksessa äärettömän helppo. Ja opiskelijakaupunkina Tallinna on todella mukava, pieni, kompakti, kaikki on lähellä ja jo mainittu edullisuus. Pystyt kävelemään joka paikkaan, kertaakaan en ole itse käyttänyt julkista. Muutaman kerran Boltilla mennyt, mikä maksaa muutaman euron vaikka 10 kilometrin päähän, ei todellakaan ole hinnalla pilattu. Täällä pystyy opiskelijana elämään aika luksukseksi. Ja jos tykkäät bilettää, niin tietysti kaikki tietää, alkoholi on edullisempaa. En tiedä siitä itse sen ihmeemmin. Ja toki korona-aikana niin kaikkihan täällä on peruttu, joten tässä on jäänyt itsellä nyt vähän semmoinen sosiaalisoituminen täysin negatiivisen puolelle, mutta ei mahan minkään maailman tilanne on mitä on. Mutta jos oot joskus miettinyt Virossa opiskelua, niin pystyn suosittelemaan tosi lämpimästi. Se ei ole todellakaan mikään valtava rahallinen sijoitus, esimerkiksi miettii vaikka 20 vuoden tähtäintä. Ja täältä kun otat hyvät kandinpaperit ulos, niin voit hakea maisteriopintoihin Suomeen esimerkiksi, joten siinäkään ei välttämättä tuu mitään sellaista kynnystä, että no hei, opiskelin ulkomailla ja haluan Suomeen töihin, no mulla on ulkomaalainen tutkinto, no miten ne katsotaan täällä Suomessa, no hae suomalainen maisteritutkinto, niin kaikki on todennäköisesti sillä kunnossa. Täällä pystyt rakentamaan sitä kielipäätä, tärkeitä kontakteja. Tallinna on tosi kansainvälinen, teknologisesti jopa kehittynyt kaupunki. Ja mä oon tykännyt henkilökohtaisesti kaupungista tosi paljon, vaikka onkin jäänyt ne tärkeimmät puolet ehkä kokematta, ainakin tälleen kun itse täällä asunut, eli sosiaalisoituminen, suhteiden luominen, kun kaikki on etänä, mitään ei saa tehdä ja näin poispäin. Mutta pidemmällä tähtäimellä, jos oot joskus miettinyt Viroon lähtöä opiskelemisen suhteen, niin iso peukku, voin suositella. Jos tykkäsit videosta, laita thumbs up, pistä kanava tilaukseen, näitä videoita on tulossa lisää. Jos tuli mitään kysyttävää, heitä kommenttiboksiin alas, etsin siihen vastauksen, etsin tuttuja, jotka pystyy vastaamaan siihen, jos sulla on joku toinen ala mielessä kuin kauppakorkea. Kiitos jälleen seurasta, opiskeluiloa ja muista unelmoi!